Tämä meidän pyykkikori on niin täynnä, että tähän on muodostunut 4 pyykkikoria lisää. Joten tavoite olisi tänään pestä meidän kaikki pyykit. Mä teen 3 kasaa. Mä teen valkopyykit, värilliset pyykit, tummat pyykit. Koska viimeksi kun mä videolla pesin pyykkiin, niin sit joku oli silleen, että sun pitää erotella myös värikkäät. Onks farkut niinku värillistä vai tummaa pyykkiä? Jotenkin nää on tummaa pyykkiä. Mä en tiedä millä perustein, mut jollain perustein. Harmaakin on värillinen, eikös? Hei, seuraava pussukka on hyvä, koska mä oon taas käynyt kirpparilla. Mut se oli sen takia, koska mulla oli kaveri kylässä, ketä ei asu Tampereella, ja sit se halusi käydä Bella-kirppiksellä, niin sit mun oli pakko mennä mukaan, ja sit mä löysinkin kaikkea. Niin, tahame on uusi, vaaleanpunainen mekko, söpö. Tämmönen paita, mut mä ajattelin silleen, tietteks kroppaa tän, silleen niinku tosi rough cut. Et mä vaan silleen leikkaan näin, se on semmonen vähän röpelöinen leikkaus, silleen vähän pidempi crop top niinku. Ois tarkoitus. Tämmönen Wilsonin tennishame. Ja tästä tulee myös roskis. Mut ketään näistä pinoista ei ole vielä tarpeeksi iso pyykkikori, niin meidän pitää ottaa seuraavaa kassia. Nyt otetaan tää suurin uusista pyykkikoreista. Paitsi että suurin on sitten toi itse pyykkikori, mut niinku. You know. Jotenkin mä lasken nääkin farkut. Okei, nää on nyt sitten niinku värikästä. Mä en tiedä mikä tää perustelu on, mut joku se on. Märät biksut, mitkä mä unohin yön yli pyyhkeen sisään. Tää on hyvä myös, kun täältä löytää pyykkikorin pohjalta vaatteet, niin ei silleen edes muista, että ne on olemassa, kun nää on ollut täällä niin pitkään. Okei, tän mä ostin kirpparilta 1 kuukausi sitten. Ja tästä lähtee kimalletta. Niin mihin vaatteisiin me halutaan kimalletta? Tai niinku silleen, että missä haittaa vähiten, ehkä värikkäät. Nää shortsit mä ostin kirpparilta. Päivän jälkeen, kun mä ostin nää, niin mä laitoin ne jalkaan ja sit mulla tuli menkat läpi näihin silleen pahasti. Ja sit mä laitoin ne pesuun ja se veri ei lähtenyt irti, koska näissä on niinku tää valkoinen pohja. Jos sä tiedät, miten niinku veri lähtee hyvin, niin kommentoi, mut myös jos sä tiedät, miten veri lähtee hyvin, niin mä ehkä soitan poliisit sun perään. Mut mä yritän nyt pestä nää uudelleen, mä pistän vanishia niihin. Okei, tässä on niinku jotain hemobaskaa. Toivottavasti ei kirjaimellista. Märkä pyyhe, minkä jätin kans vuorokaudeksi noitten biksujen kanssa. Ehkä värikäs. I love New York housut. Nää on muuten ollut pitkään pesossa. Mä oon käyttänyt noita ehkä kerran New Yorkin jälkeen, koska ne on ollut tuo pyykkikorissa niin pitkään. Mut mulla on valkoiset tommoset, niin niitä mä oon käyttänyt sit paljon. Mut nyt noikin tulee toivottavasti käyttöön. Okei, musta tuntuu, että tähän on nyt muodostunut koneellinen pyykkiä. Niin pistetään nää ensin peseytymään. Siis mulla on aika hyvä arviointikyky, koska tää meni aika niinku täydellisesti täyteen. Täällä on yksi täysinäinen pyykkiteline vielä. Niin meidän pitää tyhjentää tämä, koska pyykkiä on tulossa paljon. Meillä myös on vaan 2 pyykkitelinettä, niin sitten kun ne täyttyy, niin meidän pitää vähän freestylata, että mikä on meidän niin kun pyykin kuivumusmeininki. Mutta hätäkeinot keksii, niin kuin näette, tässä on kaiteella jo tämmönen lakana tossa, for some reason. Mä teen nyt silleen, kun tässä on nämä sivujutut, niin että mä teen tosta toisesta sivusta Santun ja toisesta sivusta mun. Ja jotkut jo tietääkin, mutta meidän talossa on siis tämmönen tehtävänjako, että mä oon pyykki vastaava ja Santtu on tiskikone vastaava. Pyykkikone vastaava on vähän läkännyt nyt rehellisesti. Mut mä syytän sitä, että me ollaan oltu niin paljon poissa ja sit me ollaan vaan jätetty meidän kaikki reissukassit tohon pyykeiksi. Tää on aina niin satisfying, kun löytää tälleen sukkaparin. Ja mä oon siis meidän molempien vaatekaappeihin niin kerännyt semmoista yksinäisten sukkien Love Islandia. Et siellä on aina parittomat ja sit kun pyykistä tulee sukka, niin sit katsotaan, että löytääkö joku sieltä parin. Niin tänäänhän, koska me pestään meidän kaikki pyykit, niin jos joku jää sukkien Love Islandilla niin kuin parittomaksi, niin ne lentää roskiin, koska se tarkoittaa, että niiden pari ei ole olemassa. Tänään on käytännössä sukkien Love Islandin viimeinen jakso, niin mä oon siitä innoissaan. Siis oh my god, tuolta timelapselta saatatte nähdä yhden pienen millisekunnin siitä. Mut siis tietenkin, kun tässä pyykkitelineellä oli silleen niinku 90% mun vaatteita, niin sit mä laitan ne kaikki toisella puolella, Santun pari sukkaa toisella puolella, niin obviously
tasapaino ei ollut tasapaino. Tässä on mun kasa, mikä tosiaan kaatui, niin tossa on sitten loput. Mutta näin paljon on mun valkopyykkiä ja sitten tän verran Santun valkopyykkiä ja 2 pyyhettä. Tällä hetkellä mun sukkien Love Islandilla on vain 1 asukas, mutta tää on tärkeä asukas. Tää on tämmönen röyhelösukka ja mä oon pitkään elätellyt toivoa, että tän pari vielä löytyisi. Niin jos se ei tänään löydy, niin tää sukka on mennyttä. Mutta tänne on tullut ekasta koneellisesta uusi sinkku, tämmönen perusvalkoinen sukka, niin nyt on 2 sinkkua mun Love Islandilla. Mut mennään Santun sukkien Love Islandiin, koska siellä on porukkaa. Tässä on Santun sinkut. Ja tässä on kaikki uudet tulokkaat. Niin heti mä näen, kuulkaas, täältä on muodostunut uusi pari. Tää tuo mulle paljon iloa, koska nämä on kans kivat sukat. Se olisi harmi, jos nää olisi joutunut lähtemään. Kiekkobussi sukka jää yhä sinkuksi. Ruskea sukka jää sinkuksi. Niken nilkkasukka on löytänyt parinsa. Onneksi olkoon. Tässä on jää sinkuksi. Tässä on uudet parit. Tää sukka on niin hirveä, että mä ehkä heitän tän roskiin. Älkää kertoko Santulle. Hetkone. Sinkkujen pinossa on ollut pari. Mä en tiedä, onko se ollut niin kuin joku biiffi näillä tai jotain, mutta he on nyt jälleen pari. Oh my god, täältä on nyt paljon muodostunut pareja. Näin paljon muodostui pareja ja sinkkuja. On tässä kohtaa enää 4. Wow. Mä toivon, että näillä kaikilla löytyy vielä parit ja että ei tulisi kauheasti lisää sinkkuja. Tässä nyt vielä, kun odotetaan, että toi ekakoneellinen on pessyt, niin mennään hoitamaan yksi iso pyykki. Meinaan, mä vein viikko sitten meidän semmoisen olkkarin ison maton pesuun ja se on nyt valmis haettavaksi. Ja siis se matto on pitänyt pestä niin kauan, niin kuin siihen on otukset kakannut ja pissannut niin monta kertaa, että nyt se piti viedä niin kuin oikeasti pesulaan, että meidän käsinpesu ei enää riittänyt. Niin, nyt haetaan se. Maksu 150 ja tämä matto on tyyliin 3 metriä x 3 metriä tai jotain, niin ei paha. Nice. Silloin kun me vietiin tää mattopesulaa, niin mä vein tän Maija ja Adelen kanssa ja me tungettiin tää mun mini-autoon. Niin kun tää matto on silleen 2 kertaa mun auton pituinen, niin se oli aikamoista änkemistä, niin tää oli aika helppo. Täällähän on nyt siis varmaan laitonta. Sori kaikki poliisit. Hei, titko nyt ei sitten yhtään kakkaa siihen. Sitä on näyttänyt niin tyhjältä ilman tätä. Niin tää näyttää paljon puhtaammalta. Niin. Oi, nice. Nice. Halo? Okei, 2x huonoja uutisia. Nää meni puhtaammaksi, mut ei puhtaaksi. Niin mä laitan noi vielä kerran pesuun. Ja jos ne ei tuu puhtaaksi, niin sit ne on päässyt, kuulkaas. No siis roskiin, joo. Mut ne maksoi 50 senttiä, niin ehkä se ei oo niin suuri menetys. Ja sit toinen huono uutinen tosta äskeiseltä pyykkitelineeltä tämmöisestä Santun paidasta. Ei oo lähtenyt joku tahra, joten siihen laitetaan myös vänissiä ja yritetään uudelleen. Mutta seuraavaa koneellista. Mitä harmaa olikaan? Harmaa oli värillistä. Wow. Tää ylimääräinen pyykkikori on tyhjä. Uskomatonta. Ylimääräisiä pyykkikoreja on siis enää tämä. Ja sit me päästään itse pyykkikoriin. Toi ei kuulostanut silleen niin lohduttavalta, mut kuitenkin. Viime viikonloppuna oli tosiaan tää YouTube All Stars -futispeli. Niin nää on mun pelivaatteet sieltä. Me muuten voitettiin. Joo, se oli niin kun, ei ehkä niin paljon silleen mun pelaamisesta kiinni, mut niin kun oli kuitenkin. Sitten siis täällä on 2 viksut, mitkä on ollut pyyhkeen sisässä pitkään. Mut nää ei oo silleen niin kun homeessa kuitenkaan, mut ei ehkä voi niin hyvin, kun ne vois voida. Mut nää on sen verran vaaleet, että mä laitan nää tohon valkopesuun, koska mua vähän pelottaa, että kun nää vihreät, kun nää uudet, että jos näistä leviää väriä. Ja noi on mun lempiviksut, niin ei kiitos. Täällä on meidän reissussa mukana olleita petivaatteita. Nää vie paljon tilaa tuolla pesukoneessa. Nyt kuulkaas, viimeistäänkin tästä on muodostunut täysikoneellinen, niin pistetään nää sen verran, kun ne tonne mahtuu. Katsotaan, mahtuuko edes noi kaikki. Hei,
Nähän mahtuu tänne kaikki. Aivan mahtavaa. Tokaa koneellista jo pesemään. Kuulkaas. Nyt me mennään tänne. Varmaan kun tässä on nämä kaksi kerrosta, niin aloitetaan tästä ylemmästä pienemmästä. Valkopyykkiä alkaa kohta olemaan jo niin kuin koneellinen, mutta käydään nyt tää laatikko loppuun. Ja valkopyykissä tulee olemaan paljon sukkia, niin meillä on tämmönen kätevä juttu. Tämmönen pyykkitellinen mustekala, niin sitten tähän voi laittaa sukkia, niin meillä säästyy tilaa. Joo, aika ilmiselvästi valkopyykki on nyt seuraava. Vai? No joo, toi menee nyt tonne. Kun tietysti jotkut harmaat on värikäs ja jotkut harmaat on tumma. Se vaihtelee. Noin. Tässä on tää pieni laatikko käyty ja nyt on valkopyykin vuoro. Valkopyykkiin uudelleen yritetään tätä paitaa, mistä ei lähtenyt lika. Mun paras kaveri, ei ole maksettu mainos, niin on Vanish Oxy Action, koska tällä lähtee kaikki meidän. Se pyykkiversio on loppunut, niin mulla on vaan tämmönen joku mattojen ja tämmösten, mut kai sekin toimii. Tossa oli paskaa. Tossa on paskaa. Mä myös laitan tänne valkopesun sisään tämmöstä jotain valkoisemmat, valkoiset vaatteet juttua. Tää on nyt tyhjää täynnä. Ja me otetaan tää järkälle täältä. Siis rehellisesti tässä on kestänyt vähemmän aikaa kuin mitä mä oletin. Ja täällä on yksi yksinäinen sukka. Myös toi alue imuroidaan se ennen kuin laitetaan tää takaisin. Älkää huoliko. Sori jos täällä on kauhean meteli, kun tosiaan toi pesukone on tossa päällä. Mut se vähän niinku on tän videon pointti, että se pesukone on päällä, niin ehkä te selviitte siitä. Juu, valkopyykkiin on tullut yksi sukka. Ja tää paita. Tää on siis silleen semi-uusi, tai siis kirpparilta, niin ei tää nyt oo uusi, mutta mä en tiedä onko toi niinku hiusväriä. Jos se on hiusväriä, niin se on vähän huonompi juttu. Mut vänissätään tää ja toivotaan, että toi tahra lähtee. Tässä on nyt pientä jännitystä sitten, kun obviously näitten pitää kuivua yön yli. Niin huomenna sitten me vasta nähdään, että kenestä on tahrat lähtenyt ja mitä kuuluu sukkien Love Islandiin. Mutta ei mennä asioiden edelle. Oh my god, täällä on tää mun tämmönen Aritzian tämmönen kokoasu. Mä oon etsinyt tätä, mutta tää on tietenkin ollut täällä pohjalla. Oh my god. Mä ostin tän kirpparilta, laitoin tän pesuun ja sit mä olin silleen, mistä on? Niin täältä oli. Niin mä oon niinku ostanut tän ja mä en oo käyttänyt tätä vielä kertaakaan, koska tää on ollut täällä pyykkikorin pohjalla. Siis se olisi surkeeta, että jos mulle ei tulisi valkopyykkiä enää niinku paljon tän enempää. Sit mä ehkä jolotan ja heitän ne tonne. Katotaan. Mun pilvipaita. Gorge. Ja mun nää housut, näit mä oon ettinyt. Nää ne, mitkä mä ostin New Yorkista, jos oot kattonut mun New York-videoita. Tai meidän. Näissä on vähän ei-pesussa lähtevää paskaa, mut ei pahasti. Niin sen takia mä oon säilyttänyt ne vielä. Ja säilytän. It is motherfucking empty. Ennen kuin pistään toi takas, niin mä haen nyt imurin. Ja me imuroidaan toi. Mulla on idea, mitä me tehdään näitten kanssa. Tota pesu on mennyt vasta niinku yksi kolmasosa. Niin mä pistän sen pauselle ja heitän nää sinne mukaan. Mä en tiedä, onko tää niinku kuin laillista, mutta se on nyt tehtävä. Paitsi ensin pitää vänissää tää paita. Paskaa, paskaa, paskaa. Sitten nämä shortsit, missä on tää lähtemätöntä paskaa, niin vänissätään nyt taas, vaikka mä tiedän jo, että se on siis lähtemätöntä, mut aina voi yrittää uudelleen. Who is this? Okei. Okay. Oh my god, mä en voi uskoa tätä. Niin kun tämmöstä tilannet ei ole legit ollut sen jälkeen, kun me muutettiin tänne 2 vuotta sitten. Että meillä ei ole yhtään pyykkiä. Paitsi noin 2 kasaa. Not to be tunteellinen, mut siis mulla oli jotenkin niin kivaa nyt kuvaa tätä videoa. Mä tajusin, että se on siksi, että mä pidin niinku 3 semmoista legit vapaa-päivää. Että mä vaan makasin, mä en niinku edes juurikaan liikkunut. Niin muistakaa pitää myös semmosia päiviä. Koska siis meillä on ollut tosi kiireinen kesä, koska meillä on tulossa niinku Ella ja Helmi oma semmonen ruutu reality-sarja, niin me ollaan kuvattu sitä nyt kesällä tosi paljon. Jengi on ollut kiireinen, niin sit mä oon vähän sille hätiköinyt noita videoita välillä.
Mut nyt niinku se vaan, että mä pidin 3 tommoset legit, en tee mitään päivää. Niin mulla on niin hauskaa, vaikka mä vaan vesen pyykkiin. Niin muistakaa pitää vapaa päiviä, vaikka väkisin. Tää pyykkiteline on low-key rikki. Mutta sille justeys pysyy pystyssä jollain pyhällä hengellä. Ja siis mä just huomasin vähän aikaa sitten, että mulla on tällä kanavalla jo yli 70 000 tilaajaa. Niin kiitos niin paljon. Se on tullut tosi nopeasti, mistä mä ihan silleen oh my garden! Jos sä haluut, niin voi tilaa mun kanavan, koska mun tavoite on saada 100 000 vielä tänä vuonna. Niin sit mä saan mun oman semmosen 100 000 laatan. Niin sit mä ja Santtu voidaan laittaa meidän 100 000 laatat silleen näin tyylin toho. Mut siis jos sä haluut, niin voi tilaa, mut ei niinku pakko. Nytten otetaan tää sukkamustekala käyttöön. Koska kun meillä on vaan tää 2 pyykkitelinettä, niin kaikki tila on tarpeen. Hyvää huomenta. Nyt on aika kerätä pyykit. Tässä ja tässä on mun kaikki kuivat pyykit. Ja ihan ensimmäisenä, kun tästä oli jännitystä, että lähteekö tästä ne tahrat takaata, niin aika lailla kokonaan lähti. Eli vänis teki työnsä. Joten nyt vaan nää kaikki kaappiin ja sitten aletaan miettimään sukka-islandia. Okei, takas sukka-islandille, niin täällähän oli ennestään 1 valkoinen sukka ja sitten tää 1 hieno. Ja sitten uusia, tänne tuli tämmönen keltainen. Mä epäilen kovin, että tää lähtee suoraan pois saarelta, koska tällä ei kyllä oo paria. Sitten 2 vaaleanpunaista sukkaa, pari, on tää mustekala. Okei, mun sukkia täältä oli näin paljon ja loput menee Santun sukkien Love Islandille. Okei, tässä on heti pari. 3. semmonen pistetään tohon. Tää on niin kiva, että nyt mä saan sukkia. Et nyt mä voin niinku herätä aamulla ja olla silleen, no niin, mä otan tuolta ton parin sukkia, koska se ei ole täällä huushollissa itsestäänselvyys. No nää kyllä niinku ei ole pari, mutta täältä he ei löytys. Näähän on pari. Eli sinkkujen sinkkujen saarelta on tullut nytten uusi pariskunta. Tässä on vielä pari, niin se tarkoittaa, että tänne sinkkujen saarelle on jäänyt tämmöset 4. Ja koska näitä on, niin tää pääsee niinku kolmanneksi tähän pariskuntaan, jos yksi näistä esim. Häviää. Mutta nämä 3 ei löytänyt pariaan, joten nämä menee nyt roskiin. Mua tosi paljon harmittaa tää hieno sukka, mutta senkin matka nyt päättyy tähän. Kiitos ja hei. Huonoja, mutta hyviä uutisia. Santullahan oli tää yksi paita, missä oli tahra, mikä ei ollut lähtenyt pesussa. Vänissinkään voimalla toi tahra ei lähtenyt. Mutta sit mä kysyin Santulta, että voiko mä leikkaa tästä itselleni crop topin silleen tietteks ton liian yläpuolelta. Ja sit se oli, että joo. Niin leikataan tästä mulle paita. Mä hain sakset. Okei. Mä lähden tästä nyt ihan vaan jolottamaan tätä paitaa. Okei, ihan hyvä. Musta ei edes haittaa, että leikkaus on tämmönen röpelöinen. Että sehän kuuluu silleen tähän vibeen. Mut asiaan, Santulle tuli tämmösiä, miksi mä puhun tähän? Tämmösiä, loput mustekalasta ja vanhoja sinkkuja on nää 4. No ihan ensin nyt, täällä on villasukkapariskunta tullut, 2. Lätkäsukka. Täällä on silleen aika paljon valmiit pareja. Pistetään ne nopeasti tänne. Eli täältä tuli vain 1 sinkku ja se pelastaa tän, kuulkaas. Tiedättekö mitä tämä tarkoittaa? Että nämä kaikki 3 sinkkua lähtee nyt roskikseen ja Sukka-Islandin viimeinen jakso on vihdoin tullut, koska ei ole yhtään sinkkua täällä. Nyt meidän pyykkikori on tyhjä. Kiitos kun pesitte mun kanssa pyykkiä. Hei hei!